onko se niinku työtaakka lukiolaisella niinku tässä nyt jos vertaa vaikka meidän aikaan, niin kasvanut ehkä silleen salakavalasti? Epäilen, että se on kasvanut. Nämä munkin aineet, niin vähän sellaisia, että kassu selittää ja ei siellä paljon palautetta. Ei siellä paljon mitään palautetta. Muistatteko, että olisi mitään palautetta? No ei, kun sanoit, niin ei. Oliko tämä yksi syy, miksi mä tykkäsin niin paljon, kun mä katsoin, että jumalauti, tänään on kassua sitten paljon. Mulla on psykat heti, filosofiat, vähän uskontoa. This is the day. Ja tervetuloa taas Kroppikästin pariin. Nyt ollaankin erittäin spesiaalijakson äärellä. Olemme meidän vanhalla lukiolla. Ja meillä on täällä vieras. Haluatko esitellä itsesi? Kiitos ja hienoa, että olette tullut tänne. Kiitos. Vierailemaan tänne Sastamalaan ja sitten vielä Vammalan lukioon. Kyllä, ja kyllä. Mä oon siis Kasper Kouvo ja mulla on ollut ilo teitä opettaa kaikkia ja toimin täällä uskonnon, psykan, filosofian ja elämänkatsomustien opettajana. Kyllä, kyllä. Ja mahtavaa, että saatiin sut messiin siitäkin huolimatta, että mä näyttelin sinua meidän abi-videolla. Ja siinä itse asiassa taisi olla semmoinen idea, että se oli vähän niin kuin 24-sarja. Ja siinä aika kului kohti sitä perjantain pyhintä. Ja täällä niin kuin meidän opettajilla saattoi olla semmoinen pieni perinne, eli oli niin sanottu kebab-perjantai. Ja siinä muistan, kyllä, että sitten ovi potkastiin auki ja juostiin kebabille. Vieläkö tämä perinne on täällä? On edelleen itse asiassa, mutta mä oon nyt itse vähän niin kuin heivannut. Mä en ole ihan niin paljon käynyt kebabilla, mutta kebab-jengi, siis koko kebab-jengi kyllä niin kuin käy vielä ja on tämä perjantai kebab, mutta itse olen ehkä hieman kevyemmin syönyt välillä. Väitätkö sä, että kebab olisi niin kuin huono asia? En, kebab on hieno. Kebab on hieno. No niin. Mutta mä muistan vielä sen videon, se oli tosiaan hienosti tehty ja sitten mä lähden silleen ryntäämällä sieltä ja vähän nuoret jää alle siinä kun joo. Pois. Ja eikö siinähän joku istunut pulkassakin, muistatko mä vähän? Joo, joku opettajista oli pulkassa. Joo, nyt muistankin. Joo. Mutta siis se on jännä konsepti, tämmöinen abi-video, koska silleen, mietin Emppu, kun joku päivä sulle tulisi asiakas silleen, että hei, mä tein susta tämmöisen videon. Siis siinä saisi olla niin paljon niin kuin kovaa periaatteessa herjaheittoa itsestä. Ja mä olisin edelleen sillä tavalla, että wow, sä olet nähnyt vaivaa tähän. Että, niin kuin, sä olet ajatellut mua. Et, kyllähän sitä siinä tehdessä tulee aina semmoinen, että mitenköhän tämä otetaan. Niin, koska niin, se on kuitenkin huumori ja siinä on jotain inside-juttuja, mitä ehkä se koulun oppilaat ja opettajat ehkä tunnistaa semmoisia pieniä maneereja, mutta joo, hyvällä tahdollahan niitä tehtiin ja mun mielestä varsinkin teidän video onnistui ihan älyttömän. Siis mä muistan eräs matikan opettaja, jolla sanoi, että se on paras abi-video, minkä hän on ikinä nähnyt. Mä muistan, hän sanoi. No joo. Ei, mutta mahtavaa, että ollaan täällä. Siis jotenkin tuli ihan hullut niin kuin fläsärit, kun haasteli tuosta niin kuin lukion ovesta sisään. Jep. Ja kun saman tien, kun tulit sisään, alkaa kelaa, että hei, mitä täällä on muuttunut, mitä omana aikana oli. Mm. Ja tietyt asiat, itselle henkilökohtaisesti oppilashuoneen niin kuin haju. Oli se oli sama. Se ei ole lähtenyt. Moni asia on muuttunut, mutta tämä on ja pysyy. Se avasi jonkun semmoisen muiston heti sieltä, että tämä oli se paikka. Ei, mutta se oli jännä, kun tultiin, oltiin tuossa kaikki ulkona hetken aikaa, niin alettiin miettiä siinä varsinkin Villen kanssa, että meillä on varmaan siis kumpikaan 13 vuoteen noista ovista menty. Tai ehkä kerran tai kaksi välissä, mutta siis niin kuin pitkä aika. Oh. Ja jotenkin niin kuin oli kyllä toi aulakin ihan erinäköinen, jotenkin niin kuin siirtynyt tälle vuosituhannelle, että oli niin kuin todella viihtyisä oloinen. Ei, mutta samalla siinä on semmoinen kotonen tunnelma. Oli joo. Siitä on muutama kerta. Mutta nyt en Ville muistanut katsoa, että oliko vielä dorkapenkki paikallaan. Mikä oli dorkapenkki? Muista? Totta joo. Siis dorkapenkkihan oli se penkki, kun OPK oli tässä, niin OPK on oven vieressä oli yksi penkki, jota kutsuttiin dorkapenkeksi. Ja me istuttiin. Oltiin aina siinä. Me vähän niin kuin nimettiin. Itsemme mukaan. Kyllä.
Mulla on taas sitten tämmöinen niin kuin surullisen kuuluisa muisto itsellä niin kuin kaveriporukalla. Ulkoovien läheisyydessä on oleva kulma, jossa on pieni laasti jälki seinässä. Mä en tiedä, mitä siinä tapahtuu. Siellä oli jotain siellä seinässä ja joku meidän kaveriporukasta päätti, että se täytyy selvittää, mitä siellä on. Ja siihen ilmestyy aivan uskomaton reikä. aikana. Varo nyt, mitä sanotaan. Onko nämä Kasper nämä rikokset vanhentuneet? Näistä on raipaniskut annettu. Ei, mutta siellä se edelleen muisto oli. Aha. Onneksi se ei ole sieltä poistunut. Siinä on. Me olemme jättäneet jonkun muiston tämän. Voi ei. Kyllä. Voi ei. Ei. Ei, mutta haluttiin ehdottomasti Kasper vieraksi tänne, koska ainakin itseni ja varmasti ehkä Empunkin lempiaine on ollut psykologia. Ja filosofia. Ja filosofia myös. Niin kaikkia tällaisia asioita halutaan tänään kyllä höpistä. Ja ehkä niin kuin ylipäätään opiskelusta, että miten tämä on niin kuin muuttunut tämä meininki. Me oltiin siis 2010 Abe ja Iiron kanssa. Kyllä. Eli hetkinen, ollaanko me silloin niin kuin 2010 siis vähän 2010 niin lakki pois. Päähän. Joo, kyllä. Ja minä 2009. Joo, 2009. Niin miten sä Kasper sanoisit, että tämä niin kuin meininki täällä lukiomaailmassa on tässä nyt 14-13 vuoden aikana. Ei saa sanoa, tolla ei tule. Miten mä tunnen rypyt. Kaikki, nyt tarvitsisi aloe veeraa. Kyllä ainoat, jotka tässä on vanhentunut, on kuin me. Niin. Tällöin Kasperi on edelleen täällä samannäköinen. Joo, jotenkin tulee, mutta haluaisin ihan ensin sanoa sen, että te jätitte muistijäljen siis sillä tavalla aika vahvasti. Et vieläkin tulee mieleen Empun just nämä taikatemput. Emppu näytti mulle taikatemppuja ja muistan vielä sen ihan, näytän tuonne kameraankin, että se oli taisi joku ilmassa leiju, joku leiju. Se oli niin kuin sormien välissä. Tämä on jäänyt mulle mieleen, keskustelut Iiron kanssa. Ja vieläkin mä muistan, Ville otti vanhojen tanssista sellaisen kaikkien aikojen valokuvan, missä sä olit niin kuin liikuttanut kameraa parin mukana. Se oli skarppi ja tausta on niin kuin mennyt. Ja siis, mä muistan sen, että se on niin kuin kaikkien aikojen vanhojen tanssin valokuva. Siis mä muistan tämän, kun Kasper on puhunut tästä, että on ollut siis todella hieno valokuva. Mä muistan, kun siis on ollut niin kuin... Praise this picture. Mä muistan tän niin selkeästi, että on todella hieno kuva. Mä muistan tän selkeästi tämän. Okei, mä oon itse unohtanut. Täytyisi oikein kaivaa se. Se oli sellainen sivulta päin kuvattu kuva. Joo, kyllä. Siis mullakin on muistijälki tästä kuvasta. Että mä oon sen jossain nähnyt. Joo. Ja siinä on ollut, että keneltä tämä kuva on. Ville on kotona tänään. No ei, ihan kiva. Siis me Kasperin kanssa oltiin myöskin toimittamassa niin sanottua verkkolehti Vasaraa. Joo, ja se on edelleen muuten hengissä ja toimii. Ja, sanotaan, että paljon varmaan on pysynyt samanlaisena opiskelussa ja meiningissä, mutta tietysti toi sanotaan lukiouudistus 2016-2021, niin tämä digitalisaatio on joku semmoinen, mikä on muuttunut. Sanotaan ihan näinä viime aikoina. Et mun mielestä oppilaat on positiivisesti samanlaisia ja mukavia ja oppia aineissakaan ei nyt varmaan sisällöllisesti ole tullut ihan kauheita muutoksia, mutta sitten tämä läppärin tulo, siis se, että koulukirjat on nyt kans alkanut muuttua sähköisiksi ja ehkä se on se aika iso muutos, jonka kanssa nyt toisaalta niin kuin se on tuonut paljon hyviä mahdollisuuksia ja on helppo jakaa tehtäviä ja katsella ja jaetaan tämmöisen G Suite-ympäristön Googlen systeemien tai joissain koulussa voi olla Microsoftin tai minkä tahansa, mutta se on niin kuin semmoinen muutosmaailma. Toki tässä lähiaikoina on ollut sitten semmoisia vähän isoja juttuja, tietysti koronasulut ja kaikki tällaiset ja sitten niiden vaikutus nuoriin ja näin, mutta Vasara edelleen paukuttaa ja tällä viikolla mä niin kuin etin sitten ja vähän niin kuin oikein kutsuin Vasaraa tekemään. Ja tietysti siinäkin on pieni sävyero, että ennen se oli aika paljon taltioitiin tapahtumia. Nyt me yritetään, toki silloinkin oli tätä luovaa meininkiä,
ja yritetään nyt taas, että porukat uskaltaisi kirjoittaa runoja ja novelleja, ja että se ei olisi vaan niin kuin tapahtumataltiointia, vaan semmoista niin kuin luovaa puuhastelua. Joo. No. Hei, mulle tuli nopeasti tämmöinen mieleen, että ollaankohan me oltu justiinsa sitä ikäluokkaa viimeinen ryhmä tai ikäluokka, joka on tehnyt kirjoitukset ihan käsin paperille. Koska mun mielestä aika pian sen jälkeen tuli koneet sitten käyttöön, että tehdään kirjoitukset niin kuin tietokoneella. Olisikohan näin? Koska me ollaan 2010 tosiaan kirjoitettu. Joo, joo, kyllä silloin oli vielä. 2011 sitten tai 2012 tullut koneet. Muistaako Kasperi? Mä en valitettavasti nyt muista sitä vuotta, että milloin tuli tähän sähköiset yli YO-kokeet. No, mutta mulla on jotenkin tämmöinen mielikuva, että saattaisi olla Pertti me viimeiset. Tai sitten tokafikat. Mä muistan, että jonkun kanssa mä olin hirveän katkera, joka kävi kanssa lukion loppuun ja sanoi, että oli kiva, kun sai koneella kirjoittaa kaikki maailman haistaa sinä. Että kun itse on miettinyt sillä tavalla, että no niin, minun kauno ei ollut kauhean kaunista. Toivottavasti joku saa selvää. Niin hetkonen, miten siinä oli joku tietyt säännötkin ihan, että miten se, pitikö se tyyli kaunolla just vetää? Ja eikö se ollut ensin lyijykynällä, sitten piti kirjoittaa vielä kuulokärkikynällä puhtaaksi? Ilmeisesti äidinkielessä oli, muissa realississa ei ollut. Niin, eikö siinä sano ihan niin tekstata niin sanotusti? Pitäisikö tulla vaan uusia jotkut aineet ihan vaan sen takia? Tälleen vähän myöhemmin. Joo, toi on kyllä mielenkiintoista. Eli niin sanotut Kasperin tunnin kalvosulkeiset on historiaa. Ne on muuten historia, nämä kalvosulkeiset. Edelleen näytän, nythän ne on sähköiset, tietyllä tavalla ne ovat edelleen hengissä, nämä on sähköiset muistiinpanot, mutta nyt siinä on se ero, että ne jaetaan, siis mä jaan heti. Että siis ne vaan niinku, pystyt sä niinku jotenkin vaan lähettämään kaikille. Joo, ne se on... meillä on tosiaan niin se tämmöinen G-suiten Classroom-käytös, ja mä voin jakaa niin kuin erittäin näpsäkästi kaikkea nuorille, siis videolinkkejä ja muuta internetmateriaalia, mutta myös niin kuin sähköiset muistiinpanot, ja sitten he voi ottaa ne itselleen ja muokata, ja nyt ehkä ne onkin muuttunut, oikeastaan ihan viime viikkoinakin me on puhuttu tämmöisestä, nyt tietynlainen se ongelma opetuksessa, jos semmoiseen mennään, niin on se, että kuten tiedetään, se internetin maailma on aika mielenkiintoinen, ja sitten kun nuorilla on nämä läppärit siinä, niin nyt ihan muutaman viikon aikana mäkin on, kun sain Leena Seraserilta tämmöisen vinkin, että hän pitää tämmöistä, niin kuin, että läppärit kiinni hetkiä. Niin mä itse siirtynyt kanssa tämmöisiin niin kuin asketismihetkiin, että laittakaa läppärit kiinni, ja nyt mä selitän, en niin kuin 45 minuuttia, mutta ehkä 10 minuuttia, ja sitten taas palataan, että on läppärit, koska osa vähän uppoutuu sitten sinne toiseen todellisuuteen. Niin mä aloin tuossa miettiä, kun on tullut tämä digitalisaatio tälle, että miten sitten nuoret pystyy, tai niinku verrattavissa vaikka 15 vuotta taaksepäin, kun silloin ei ollut niitä koneita siinä pöydällä pulpetilla, niin miten vaikka sitten keskittyminen niin nykynuorilla, että häiritteekö se kone sitten liikaa sitä opetusta jossakin tilanteessa? Totta kai siinä on paljon hyviä puolia, että tieto on nopeasti käsillä tässä näin, mutta miten sitten, onko tullut mitään tämmöisiä niin negatiivisia ilmiöitä sen suhteen, kun on sit koneet edessä koko ajan? No kyllä se on niinku ihan itsestään selvä. Niin. Siinä tullaan tämmöisen asian äärelle, että eri ihmisillä on erilainen vähän niin kuin itsesäätelyaste. Kauniisti sanottuna. Mutta kyllä ihan varmasti jokainen, on se sitten aikuinen tai nuori, ja sulla on se mahdollisuus katsoa jotain NBA:tä tai formuloita tai tori.fi, niin onhan se houkutus aikamoinen. Ja sitten toki siis maailman historian ajan aina ihmiset on varmaan miettineet myös muita asioita oppitunnin aikana ja jotain ristikkohommia katsonut ulos. Mutta siis tietysti internet on ihan toisella tavalla niin kuin kiinnostava, ja siellä on mielenkiintoisia juttuja, ja vaikka ihan voi pelata jotain tai näin edespäin. Et kyllä se on itse asiassa yksi suurimpia haasteita tällä hetkellä. Joo. Sekä varmaan, no yläkoulunkin on nyt koneet tulos, mutta lukios ehdottomasti varmaan joillekin oppilaille se ei ole ongelma. Jotkut niin kuin jopa tekee muistiinpanoja lisää sitä, mutta osalla se niin kuin vie heidät. Ja sitten mä näen silmistä, ne ei tajua sitä, mutta mä näen sen silmistä, jos katsoo niin kuin videoita, niin silmät on erilaiset silloin. Selaaminen on erilainen kuin se videon kattuminen. Mä teen samaa elokuvissa. Mä katson sieltä niitä elokuvissa, kun näkyy silmät, niin mä katson sieltä, että miten se on valaistus, se koko niin kuin kohtaus.
Me puhuttiin tästä jossain vaiheessa meidän castissa, koska sieltä näkyy ne niin kuin heijastukset. Joo. Mutta ilmeisesti täällä nyt kaikille opiskelijoille tiedoksi opettajat näkee teidän silmistä. Ihan täysin, aivan täysin. Ja kun luulee olevansa tosi sniiki silloin kun me käytiin, ei ollut läppäreitä eikä muita. Sitten olet sillä, että mulla ei mitään hajua. Mitä täällä tapahtuu? Ei pienintäkään, mutta miten mä feikkaan sen, että mulla, mä oon nukkunut 2 tuntia viime yönä. Kyllä se paistaa sieltä läpi, että jaha, Koivula on offline tällä hetkellä, aivan ei missään. Ei, mutta joo, kyllä nämä kaikki temput näkyy. Se on aika, niin kuin, se on iso kysymys tällä hetkellä, mutta mä oon keksitty vähän tämmöinen didaktinen ratkaisu tällä hetkellä, että tehdään tämmöisiä asketismihetkiä, että läppärit kiinni hetki, kun tulee ydinasia, sitten selitetään se ytimekkäästi ja Toi on varmasti ja ihan sikahyvä. Kuulostaa ihan järkevää. On. Ja siis muutenkin miettii, että kun, no varsinkin nuorien kanssa, nyt totta kai ollaan täysikäisyyden kynnyksellä ja luulisi, että siellä on jotain itsesäätelyä, mutta kun ei sitä ole vielä. Ja varsinkaan, että sitten tuommoiset nuoret, niin ne, totta kai se uppoutuu. Ja miettii jotain TikTokkeja ja mediaa muuten, että 15 sekuntiin ympätään mahdollisimman paljon räväkästä, koko ajan semmoinen in your face-tyyppistä materiaalia. Ja ei se jätä oikein varaa ajatella itse mitään. Että sitten kun oikeasti tuotaisi yhdessä hallitusti tuommoinen tilanne, että hei, että miettikää ihan itse rauhassa. Omia ajatuksia, ettei koko ajan ole joku vaikuttamassa siihen omaan ajatteluun, niin mä näkisin tämän kyllä hyvän asian. Tälleen kun nyt jälkeenpäin itse miettii just sitä, että siinä tunnilla kyllähän siihen meni aika paljon aikaa, että me kirjoitettiin niitä niin sanottuja kalvosulkeisia ja oli kyllä ehkä rannekin välillä kipeänä, kun pistettiin, mutta ne oli mun mielestä siis tosi hyvä juttu, että oli. Joo. Kattavat muistiinpanot, mitkä kirjoitettiin. Ja mä luulen, että siinä niin kun, varmasti se, että sä kirjoitat ja kuuntelet samalla, niin siinä on varmaan joku semmoinen niin kun, se muistijälki niin kun, on ihan erilainen. Niin. Sä joudut miettimään, mitä sä kirjoitat, ja sä ajattelet sitä samalla, ja sä kuulet sen samalla, niin sieltä tulee kaikki. Että niin kun sinänsä tää meininki, että nämä läppärit olisi tässä, ja jotenkin vaan ne tulee sieltä ne muistiinpanot, niin silleen niin kuin ehkä se, ne uudet oppilaat on siihen jo tottunut ja niin kuin ehkä tykkää siitä, mutta niin kuin silleen omaan korvaan se kuulostaa jotenkin tosi, en tiedä pystyisinkö niin hyvin oppimaan tolla tavalla. Mm, aivan. No okei, tietysti siinä on se, että sä saat selvää siitä. Että sitten niin, kun on ollut vähän sellainen, muistiinpanoista katsot kotona. Aivan. Kokeet tulossa, että mitähän täällä oli, mutta niin. Mä en tiedä, jostain tuli mieleen tämmöinen. Oli kokeet, oliko filosofia ja olisiko se ollut vielä sitten, jos en ihan väärin muista, ontologia, 3. kurssi. Niin sä annoit meille mahdollisuuden tehdä 1 A4 paperin, mikä sai tehdä omia muistiinpanoja ja sitten pääsi sitä käyttämään kokeessa. Mä en ole ikinä kirjoittanut niin pientä fonttia kuin siihen paperiin. Se taisi olla muuten A5. Siis katsoit sitä 2 metrin päästä, niin se näytti tyhjältä. Mutta kun sä katsoit sitä lähelle, niin siitä tuli sellainen pakokartta ilme. Se oli, mä oikein itsekin ihmettelin, että tässä on tämä koko kirja. Että mä olen joko ihan äärettömän hyvä niin kun, joko uijaamisessa, niin kuin taikatempuissakin, tai sitten mä vaan oon tosi hyvä tiivistään. Että se oli mun niin kun, sen kurssin ehkä kovin suoritus. Ja jäi mieleen, joo, no koska siihen näki sitä vaivaa. Ja mun on pakko kommentoida tätä, kun sehän on siis mun kaikista opettamistani kursseista ehdottomasti vaikein tämä filosofian tietoteorian kurssi. Ja paras. Ja sen takia niin keksin tällaiset, että voi tehdä niin kuin kotona muistiinpanot ja ottaa ne mukaan. Ja just tämä A5 tai A4. Joo. Muistaakseni se oli vain A5 jopa. Ja eli Saatto muuten olla. Hyvin pieni. Ja sitten oli yllättävää, että mä jälkeenpäin kyselin opiskelijoilta, että miltä tämä nyt niin kuin vaikutti. Että käytitkö niitä? Se on se, että no en oikeastaan, että kun mä tein ne, niin mä opin ne niin hyvin, että en mun oikeastaan juurikaan tarvinnut. Ja sitten oli pari heppua, ketkä ei ollut kuunnellut juurikaan tunnilla, ja ne edes muistanut, että se olisi voinut tehdä tämmöisen lunttilapun sinne. Okei, eli tämä paljasti nämä tämmöiset kaverit, jotka olivat
olisiko saanut tehdä. Mutta se oli niin kuin, että tavallaan mä oon sitä vähän modifioinut jatkossa, että on tämmöiset keskeiset asiat, mä kerään kertausmonisteelle ja aika pitkälti sit niistä just kysytään, että aika niin kuin selkeästi vähän kerrotaan ikään kuin mitkä on se ydinjuttu. Mutta sehän oli tavallaan semmoista aika tehokasta tavallaan tämmöistä niin kuin muistiinpanojen ja itse ajattelemista, että se oli vähän semmoinen jekkukin, positiivinen jekku. Ja toi niin kuin aspekti aika hienosti, koska totta kai oppilas miettii, että sä et saa huijata. Sun pitää ulkomuistista ja sitten ehkä monelle on sillä, että kahtena edellisenä päivänä päntätään vaan niin paljon tavaraa ja sitten se lähtee heti pois sen jälkeen, että sä et ymmärrä mitään siitä asiasta. Sä vaan haukionkala tyyppisesti muistat jotain. Mutta sitten kun sä mitä puhuttiinkin äsken, että kun sä mietit sitä ja sä koet miettiä, mitkä nämä ydinpointit on, mitä tulisi ehkä kokeeseen, mitä mä en muista, sen sä kirjoitat ja yhtäkkiä se onkin se juttu, minkä sä opit parhaiten, niin se kääntääkin sen hienosti toisinpäin, että sä opit paremmin huijaamalla. että voisiko tota soveltaa jotenkin paremmin vielä? Joo, siis tuossa niinku musta tuntuu, että nyt ehkä tässä viime vuosinakin on herätty siihen enemmän, että on tavallaan erilaisia oppijoita. Ja itsellä niin kuin mun ehkä semmoinen taktiikka opiskelijana oli just nimenomaan kuunnella tunnilla mahdollisimman tarkasti. Joo. Ja just niitä muistiinpanoja tehdä ja niin kuin osallistua mahdollisimman paljon siellä tunnilla, viitata ja mitä nyt ikinä. Koska jotenkin se oli niin kuin mulle se kaikista paras tapa oppia. Mä en itse koe olevani semmoinen hirveä, niin kuin, että mulla olisi hyvä lukupää esimerkiksi. Niin se oli ainakin itselle semmoinen tapa oppia. En mä tiedä, miten teillä oli. No nyt. Itse asiassa aika mielenkiintoinen kyssäri, koska mä aloin oikein miettiä, että jos miettii omaa lukioaikaa, niin mä jotenkin gonahdin. Mä oon tästä jossain puhunut aikaisemminkin, että yläasteella jotenkin jakso vielä keskittyä. Tuli hyviä numeroita, mutta lukiossa sitten vaan, niin kuin, en tiedä iskikö murrosika sitten kovemmin tai jotain, mutta niin kuin, ei vaan oikein niin kuin kiinnostanut lukea. No mulla oli sama. Siis murrosika oli kyllä semmoinen paholainen, niin että nyt kun voisi tehdä uudestaan ne kaikki, niin olisi ihan eri keskittyminen siihen hommaan. Niin. Mutta niin, se tapa, miten oppia, niin jos mä mietin vaikka omia lukioaikoja, niin tää on kyllä aika paha, kun ei oikein, sitä on niin pitkä aika, 13 vuotta on paljon. Niin kyllä ehkä Henkkoht, kun kirjoitti muistiinpanoja, niin oli aika toimiva itsellä. Kyllä siis kuuntelinkin tunnilla, nyt voin sen tunnustaa, että olen kuunnellut. Joo, ja sitten ihan ryhmätyöt on myös semmoinen ollut, josta on jäänyt sitten asiat mieleen. Joo. Nyt en oikein osaa kyllä tähän vastaa enempää, kun ei muista enää. Miten se? Mä koen ihan täysin niin kuin vähän samalla lailla kuin säkin, että mä oon ollut huono lukeen. Mua ei ole kiinnostanut varsinkaan lukioaikana lukea. Se oli mun mielestä pakkopulla. Mä en osannut lukea. Siis totta kai osaan lukea, mutta mä en tehnyt sitä fiksusti. Et jäisi mitään päähän. Koska mä pystyin tykittämään 7 veljestä 2 päivän sisällä päähäni just sen verran, että mä muut pääsin läpi. Mutta en mä ymmärtänyt siitä mitään. En mä muistaisin nyt siitä kauheasti mitään. Mutta nyt vasta myöhemmin on oppinut sen, että kun huomas sen esimerkiksi, että sä luet hirveän määrän sivuja monta tuntia putkeen, ja sitten sä huomaat, että sä meet sitä samaa riviä, mitään et muista, sä oot semmoisessa ihmesumussa, niin sit 50 minuuttia sä teet jotain, kuuntelet jotain musiikkia, mitä sä haluat kuulla, sä pelaat, meet pihalle, teet jotain, mikä on kivaa, resetoit, vähän niin kuin välitunti. Ja sit sä tuut takaisin, niin sä ootkin yhtäkkiä kääntänyt sun aivot takaisin siihen vastaanottavaan puoleen, että hei, äsken oli kivaa, mites tää? Ja sä saat taas sisään 40 minuuttia sitä taas tauko. Yhtäkkiä se oppiminen onkin paljon fiksumpaa. Mites tälleen niin opettajan näkökulmasta nämä kuulostaa nämä asiat? Kuulostaa kaikki oikeastaan aika hyvältä, että mä oon itse kanssa semmoinen ollut, että mä kuuntelen erittäin tarkkaan. Ja jos mä saan pidettyä sen eheänä mielessä, niin silloin se niin kuin osuu ja uppoo. Et mä sekä lukios ja erityisesti yliopistossa, niin mä niin kuin nautin, jos oli hyvä luennoitsija, mä tarkkaan kuuntelin, niin sitten se usein meni jo niin kuin sillä läpi. Ja itsekin on kokenut aika haasteelliseksi, kun on jotain paksuja kirjoja yrittää niistä selvittää sitä asiaa, mitä se ihminen yrittää oikein tarkoittaa, niin se on haastavaa. Mutta nämä kuulostaa hyviltä, että nythän me varmaan silloinkin opetettiin ja nyt varmaan vielä voimakkaammin tämmöistä niin kuin
jäsentävää lukemista tavallaan, että ei se olisi just tämmöistä, että on vähän semmoisessa sumussa lukee ja ei muista mitään, vaan että just alleviivailisi, tekisi tukisanoja, nykyäänkin otetaan näiden mielekarttojenkin tekoon. Ja sitten ehkä erityisesti tämmöinen vähän niin kuin lukemisen testaus, niin kuin, että, niin kuin Emppu sanoi sitä, että mennään välillä niin kuin resetoimaan pihalle ja tekee jotain muuta ja kyllä, kivaa, niin sitten voisikin ehkä sen hetken jälkeen, että hetkinen, että kun mä luin äsken, niin mitä mä muistan siitä. Eli tämmöinen pidetään nykypsykan mukaan hyvin tehokkaana, että ihminen ikään kuin testauttaa itse itseltään, että mitä mulla on jäänyt mieleen. Ja sitten voi vielä vaikka sen jälkeen, niin kuin, että okei, ja siinä oli toi ja siinä oli toi. Toi on aika hyvä. Että semmoinen, että pitää myöskin yksiköiden määrät on aika olennainen, että ei yritetäkään opetella sitä valtavaa massaa, vaan yrittää löytää sieltä ne 4-5 ydinjuttuja. Key pointit ja ehkä ymmärrys sen ympärille, että miten näin ne vaikuttaa keskenään ja yhtäkkiä ymmärtääkin se asia. Eikä tarvitse enää muistaa. Juuri näin, juttuja. Juuri näin. Joo, koska toi on niin kuin mielenkiintoista tavallaan just miettiä, että onko jotain niin kuin erilaisia opiskelumetodeita. Niitä välillä itsekin jotain tutkinut, että on jotain niin kuin eri tapoja, tavallaan joku metodi, vaikka että aivan pistää just jonkun ajastimen, että 30 minuuttia, sitten joku niin kuin tauko. Ja sitten tämä niin kuin sama pätee niin kuin johonkin työelämään myöskin, että joku, mä muistan mikä sen metodin nimi on. No Pomodoro, tämä väännetään kelloja. Ja se voi olla aika lyhkönenkin aika, 20 minuuttiakin on loppuviimeksi aika paljon. Et kun sitä oikein pistetään menemään, niin se voi olla aika lyhytkin. Ja toihan liittyy aika paljon motivaatioon. Et on paljon helpompi silleen, että nyt täytyisi tässä 2 tuntia lukea, niin se on vähän, että huhhuh. Mutta sitten jos se koitan lukea 20 minuuttia tehokkaan, niin sanoo, all right. Että se on semmoinen niin rajattu myös keskittymistavoite, niin sen niin kuin tekee mieluummin. Oh, ja se on vähän niin kuin lähtisit juokseen. Hei, juokse 10 kilometriä. En muuten juokse. No voiko se juosta tämän 500 metriä? No itse asiassa sen mä pystyn. Okei, no miltä tuntuu? Aika helppo. No mennään 6. Mennään vaan. Joo. Aivan. Ja yhtäkkiä kyllä, se meneekin kyllä vaan, että sen pilkot. Se, joka on yhtäkkiä iso. Kyllä. Ihan hyvä vertaus. Iso läjä tavaraa, mikä pitää saada, että se on pikku hiljaa. Ja joo, toi ehkä muuten, toi niin kuin nyt kolahti. Koska mä oon huomannut toi itse ihan omassa elämässä, just vaikka nyt juoksemisessa, että sille, että no okei, pari kilsaa. Joo. Niin kuin just vaikka aloittaa jotain. Niin sit kun sä pääset siihen vauhtiin, niin sit voi tullakin se fiilis, että hei, no kyllä mä nyt jaksan vetää vähän. Joo, näin. Oh, ja sitten kun mennään sinne ihan päätyyn, että tulee semmoinen, kun sun mieli sanoo, että ei enää, ei yhtään, niin sä voit kysyä, että no jaksanko mä sekunnin vielä? Joo. Toisen. Joo. Ja että se, että antaudu siihen ajatukseen, että ei tästä tule mitään. Että tämä on ihan hirveä. Vaan yhtäkkiä se, että löytyykin. Vaan. Ja sitten yhtäkkiä se paha fiilis saattaa lähteäkin pois. Joo. Ja yhtäkkiä sä jaksat vielä pitemmälle. Ja yhtäkkiä sä yllätet itseä sitä hetkinen. Täällä sitä ollaan, vaikka äsken oli ihan kamalaa. Me soiteltiin etukäteen vähän ja juteltiin siinä meidän niin kun keskusteluajatus siihen, että niin kun lukiolaisten työmäärä olisi jotenkin kasvanut silleen niin kun, ehkä silleen salakavalasti. Niin miten sä koet tämän asian? Että onko tullut jotenkin vähän liikaa tehtäviä tai ilmeisesti joissain aineissa on tullut niin kun enemmän semmoisia niin kuin kotitehtäviä tai jotain, että onko se niin kuin työtaakka lukiolaisella, niin kuin tässä nyt jos vertaa vaikka meidän aikaan, niin onko se kasvanut, vähentynyt vai pysynyt samana vai miten se menee? Mä epäilen, että se on kasvanut ja mä epäilen myös sitä, että tämä uupuminen, mitä nyt on lukionuorilla, että se Salmela Aron tutkimusta mukaan jopa 20% uupuu, mikä sitten on, tämä uupuminen on jo kohtuu vakava tila, että se on tämmöinen stressipalautumistasapainon häiriö, että se on sitten jo kestänyt pitkään, että ei mene niin kuin yhtäkkiä niin kuin naks uuvu, vaan se on semmoinen niin kuin liukuma, pitkä liukuma. Ja tässä on tullut uudet opetussuunnitelmat just 16-21, 2016-2021, ja niistä tuli tämmöinen jatkuvan arvioinnin ajatus. Sitten se yhdistettynä tavallaan tähän classroomiin, eli siihen, että palautellaan kurssin aikana tehtäviä niin kuin opettajalle. Ja klassisestihan näin on tehty kielissä, ja totta kai matikassa on koko ajan täytynyt laskea, että äikäs, enkus, ruotsis, sitähän ei ole opi muuten. Pakko niitä on niin kuin kirjoittaa aineita, ja niissä on ymmärtääkseni palautettu ennenkin. Mutta näähän oli nämä varmaan just pilsat, mantsat
uskonnot ja nämä munkin aineet, niin vähän sellaisia, että kassu selittää ja ei siellä paljon palautetta. Ei siellä paljon mitään palautetta. Muistatteko, että olisi mitään palautetta? No ei, ei kyllä nyt kun mainitsit, kun sanoin, niin, joo, ei hirveästi kyllä. Ei, oliko tämä yksi syy, miksi mä tykkäsin niin paljon, kun mä katsoin, että jumalauti tänään on kassua sitten paljon. Mulla on psykat heti filosofiat, vähän uskontoa. This is the day. Joo, joo. Mutta siis ihan niinku rehellisesti sanottuna oli kyllä niinku psyka ja siis kaikki sun tummit oli mun lemppareita, koska... Ja me oltiin samoilla kursseilla välillä. Niin, oltiin me, varmaan. Mä muistan sun pitkän mustan tukan mun edessä. Aivan kadehdin. ja sit päästiinkin vähän silleen, niin kun mä huomasin, että sähän oot tähän niin kun juttuun päässyt sisälle kanssa aika vahvasti mukaan, ja muistan, että Villen kanssa niin aikoina myös paljon pohdittiin niin kuin luokkahuoneen ulkopuolellakin kaikkea syvällistä. Ja kyllä. Mentiin, niin ei, mikään aihe ei ollut liian diippi. Joo, sitten välillä, kun oli empula siinä 2 aamuyöstä, niin silloin ne parhaat keskustelut yleensä starttasi. Päästiin syviin vesiin, ja se oli kyllä tosi hauska niin kuin höpötellä noita juttuja, mutta siis se just, että kyllä niin kuin, mun mielestä sillä opettajallakin on tosi iso vaikutus siihen, että kuinka on. Paljon siinä niin kuin aihe menee päähän, ja niin kuin mun mielestä Kasper on tosi hyvä luennoitsija. Siis. Kyllä. Joo. Siis opettajista, mitä on meikäläistä opettanut, ja en tiedä puhunko teidän puolesta, mutta paras. Joo. Kiitos, kiitos. Sen takia me tänne haluttiinkin sitä. Kyllä, koska sun jutut on jäänyt niin paljon päähän, että aikaisimmissakin Grouppikästi-jaksoissa sun juttuja on lainattu, referoitu, ja se muistijälki on myös vahva. Että kiitos. Kiitos. Ne oli hienoja tunteja ja kursseja ja kaikki. Joo. Ja myös sä et lytännyt mun taikatemppuja. Mutta ehkä se, sanotaan näin, itselle se on aina kiva silleen myös, kun syntyy keskustelua oppilaiden kanssa, että se on semmoinen, vähän niin kuin nytkin jutellaan yhdessä, niin että se on semmoinen, vähän niin kuin yhdessä synnytetään sitä systeemiä, että se ei ole semmoista niin kuin yksin puhelua, että se ei ole itsellekään kivaa, että se on kauhean kiva, jos tulee sitä vastausta ja puhelua ja dialogia ja mietitään, ja että se niin kuin, mun mielestä parhaimmillaan on sellaista yhdessä tekemistä. Kyllä. Ja ehkä niin kuin, totta kai aineet, mitä säkin opetat, ne on niin vahvasti periaatteessa tukee sitä, että siinä on sitä avointa keskustelua. Ja sillä päästään nimenomaan eteenpäin, varsinkin filosofiassa, koska siinä nyt ei ole sillä, että tämä on se ratkaisu. Näin. Että 2 + 2 = 4, se ei pädekään enää, ja mikä oli mullekin välillä ehkä vähän semmoinen, että jos oli päiviä, kun ei ihan niin vahvasti kiinnostanut lukea, että löytyikin muita askareita tuolta ulkoilmasta, mitä pääsi tekemään, niin filosofian tunnilla sä pystyt tulemaan aina, totta kai, on henkilöitä, teorioita, muita mitä on, mutta sitten kun sä voit luottaa siihen sun omaan päätelmään ja kuunnella nimenomaan sun tunnilla. Ja se, miten sä opetit, sulla oli erilaisia tapoja ottaa juttu, otetaan tämä täältä ja tämä täältä ja tehdään niistä palloja, näin sulla on. Siihen tuohon taululle piirrettiin kanssa hyviä kuvia. Niin. Kyllä, kyllä. Kaikki tämmöinen, koska aina kun on liikettä mukana, mä itse olen huomannut, että siis mähän on ilmeisesti kärsinyt jostain keskittymishäiriöistä kanssa, koska jos mulla oli kumi tai joku muu, niin mähän menin sen riakaleihin. Jos mulla oli niin sanottu tylsä tunti, että aihe meni vähän ohi korvien ja ehkä se opettaja tai se mikä tahansa kaikki vaikutti, niin ei innostanut just oikein, niin sit mä keskityin johonkin muuhun. Mut mä en tuhonnut kumeja sun tunnilla. Mä keskityin tähän kaikkeen liikkeeseen ja juttuun, ja varsinkin silloin, kun sä esimerkiksi kysyit jotain, niin aina ensimmäisenä tuli tämä katsekontakti, kun sä oikeasti kuuntelit, se tuli. Ja sitten, oli videossakin. Hyvä, entä vielä? Juu, ja sitten mä en tiedä, teekö sä sen tarkoituksella, ehkä, mutta sitten kun antoi hyvän vastauksen tai ehkä sinne päin, niin sitten tuli tämä pieni tauko. Sä mietit sen, että oliko tässä mitään hyvää, ehkä. Sitten hyvä. Ja plussa sinne, tai joo, joku symboli tuli sinne. Mutta, siellä joo, oli sinne viikkoon, ja sitten oli sillä lailla, yes, sinne meni. Ja se motivoi joo, taas. Mun on hei pakko sanoa se, että on jäänyt kanssa tunnit mieleen, vaikka mä muistaakseni kävin vaan ne pakolliset
psyko ykkösen, tai mikä olikaan, ja filosofia pakolliset kurssit, niin on jäänyt kyllä kaiken maailman luolateoriat ja ne mieleen, niin, että, vaikka tosiaan yksi kurssi alla, niin on painautunut kyllä tänne kalloon. Hyviä tunteja. Mutta tästä kun puhuttiin opettajien merkityksestä, niin välillä, totta kai joskus opettajat on saattanut vaihtua ja miettii esimerkiksi kielet. Mulla itselläni ruotsin kieli ei ole vahva ja mulla oli hirveä asennevammasta kohtaa. Mä oon sen myöhemmin ymmärtänyt, että miksi se oli siellä. Se ei vaan jostain syystä kiinnostanut, kun taas sitten englanti on ollut semmoinen, että mun ei tarvinnut lukea niinku juurikaan ja mä pärjäsin aina hyvin. Niin siihen oli semmoinen luontainen kiinnostus, mutta en nyt halua syyttää ketään. Pääsääntöisesti haluan syyttää itteeni ja sitä, että olisin voinut tehdä asialle jotain ja ehkä asennoitua paremmin ja ehkä ymmärtää, että se, mä voin ehkä käyttää sitä kykyä joskus myöhemmin oikeasti. Niin harmittaa joidenkin aineen osalta, että kun ei ollut sitä ja sitten jotenkin ajattelin, että okei, mä en tykkää tästä aineesta. Ja jos se opettaja ei jostain syystä just ehkä kannusta sitä oppilasta sinne suuntaan parhaalla mahdollisella tavalla, niin sitten se vähän niin kuin jää. Sitten se oppilaskin ajattelee, että no okei, ehkä tuota opettajaa ei kiinnosta, mua ei kiinnosta ainakaan, niin ollaan sitten täällä nyt ja mennään jotenkin läpi. Niin se on kurja tilanne. Ja kun ei se oppilas välttämättä sitä tuo esille, kyllähän se numeroissa näkyy, mutta se, että jos opettajakin ei tuu sillä, että hei, että onko kaikki hyvin? Oikeasti kysyy, että onko jotain niin kuin mielen päällä. Et ehkä sieltä paljastuukin joku muu juttu, millä voisi avata. Se välillä ne voi olla isoja juttuja, ehkä jotain, mitä tapahtuu kotona, mutta sillä lailla, että jos se onkin pienestäkin, ja sitten se tarvitsee ehkä kun sen, että se oppilas vaan tajuaa, että hei, tuota oikeasti kiinnostaa, mitä mä mietin ja miten mä pärjään, niin pelkkä se saattaa kääntää jo sen tulevaisuuden ihan eri suuntaan. Että se merkitys on iso. Joo, onhan se. Mutta palataan vielä niinku alkuperäiseen aiheeseen, niin siis lähinnä se työmäärä ja ne uupumus, että miten se, onko se niinku lisääntynyt vai niinku, miten se niinku sanoisi? No siihen vähän niin kuin kesken tuossa, niin tässä tullut varmaan sellainen, että nyt tämän uuden opetussuunnitelman myötä niin tämmöinen myös muissa kuin kielissä niin on tullut näitä palautettavia tehtäviä. Ja niitä on opettajankin aika helppo laittaa sinne classroomiin ja sitten niitä voi kertyä oppilaalle, että jos on vaikka 5 kurssia, 6 kurssia, kaikista alkaa tulla palautettavia töitä vaikka viikoittain, niin mä luulen, että siellä paukkuu aika paljon siellä sähköpostissa sitten muistutukset. Ja mun tämmöinen yksi opettajakollega sanoi hyvin nykylukiosta, että sanoisi, että tässä on niin 3 vaihtoehtoa, että 1, sä pidennät sitä aikaa 3,5 tai 4, tai sit sä priorisoit, eli teet jotkut kurssit hyvin ja sit selkeästi vähän niin jotkut huonosti, tai sit sä uuvut. Toi kuulostaa aika hurjalta. Että se niin kuin kiteytti tämän jollain tavalla, että jos sä niin kuin yrität ihan kympillä ikään kuin vääntää ne kaikki ja sen työmäärän, niin sit, se oli vähän niin kuin karkeistus ja yksinkertaistus, mutta kuitenkin että se on aikamoinen sitten se kokonaisuus. Mutta tämä on siitä ongelmallinen, että sitä on äärimmäisen vaikea laskea, että miten se mitataan, kognitiivinen rasitus. Opiskelijoilla on erilaisia niin kuin, kurssivalintoja tyyppisesti. Ja niiden yhdistelmiä. Ja mitä on missäkin jaksostyyppisesti. Mutta kyllä tätä täytyisi niin kuin vakavasti valtakunnan tasollakin ruveta miettimään. Ja kyllä tämä nyt näkyy semmoisena siis ihan oppilaiden fiksuutena tai tämmöisenä praktisena käytännön ratkaisuna, että todella oppilaat venyttää 3,5 ja 4 vuoteen. Ja erityisesti silloin, jos on joku esimerkiksi vähän vakavampi harrastus tai tosissaan käy jo monta kertaa viikossa harrastuksessa, ettei kerkeä, niin on järkeä niin kuin tavallaan suojata niitä omia voimavarojaan. Mutta tämä on niin kuin hankala, että jos ihminen on niin sanotusti semmoinen, että se haluaa tehdä hyvin kaiken ja asiallisesti, eikä ole niin kuin vaikea tavallaan tehdä niin, että mä teen ton nyt vähän silleen vasemmalla kädellä, niin tai huonommalla kädellä. niin tämmöinen priorisointi ei ole kaikkien luonteellekaan helppo. Et ehkä tässä nyt, mä luulen, että joku, siis että
mä en pistäisi tätä ihan pelkästään niin kuin opiskelijoiden piikkiin tätä uupumista. Et mun mielestä nyt meidän täytyisi joku pikkasen niin kuin arvioida myös itse lukiota ja sitä työmäärää ja miten se on muuttanut oppilaiden tilannetta. Eli selkeästi on niin kuin jotain muutosta ollut tässä ja itse niin kuin, mä olisin ollut silleen just, että en mä pystyisi välttämättä priorisoimaan. En ainakaan lukiossa vielä ollut niin sanotusti gonahtanut välttämättä. Ehkä joissain aineissa silleen, mitkä ei nyt ole lemppareita, niin ei välttämättä sit niin paljon tota noin viittinyt, mutta tuommoinen priorisointi, että oikeasti jotenkin laiminlöisi niitä tehtäviä, niin se kuulostaa itselle jotenkin vaikealta sillä, että kyllä mä olisin varmaan uupunut, nyt kun miettii. Minkä tyylisiä tehtäviä nyt vaikka sun tunnilta voisi tulla sitten? Tai niin kuin, että onko sulle tullut jotain sillä, että sä pistät jonkun tehtävän? Mä laitan aika paljon nykyään tehtäviä kanssa tosiaan tämän uuden OPSin myötä, mutta mä yritän tehdä sen sitten silleen tavallaan, että vähän niin kuin matikas, niin lasketaan jo tunnilla. Eli mä yritän aloittaa aika hyvissä ajoin ne kotitehtävien teot, ja vaikka ne olisi siellä classroomissa, että mä yritän pelata sen tavallaan niin, että se oppilas tekisikin jo tietyn prossamäärän, toivottavasti yli 50 ikään kuin siitä tehtävästä, että tehtäisiin sitä työtä sisään tunnilla. Sitten toinen, mitä mä oon yrittänyt tehdä, niin mä niin kuin laitan, jos on tämmöiset niin sanotut pakolliset mielekartat, vähän mitä nyt Temppukin teki nämä muistiinpanot, niin että ne olisi niin kuin erotettu, että on selkeästi ne, että nämä on nyt ne must-jutut, mitkä on niin kuin pakko tehdä. Ja en mä nyt sitten sano, että noita toisia ei ole pakko tehdä, koska ne on tietysti niin kuin niitä, mitkä myös edesauttaa. Mä yritän pikkasen sitä niin kuin pehmentää sitä työmäärää tai niin kuin kohtuullistaa, koska sitten mä tiedän, että on oppiaineita, jos kerta kaikkiaan niin kuin kielet, niin siellä on pakko vaan että sä opi niitä muuten, että ei kaikista lyötäisi ihan sitä täyttä satsia. Ja onko se sitten niin, että just kurssin loppuun mennessä pitäisi olla kaikki niin kuin palautettuna, että saa läpäisyä vai sitten pitkin kurssia jotain niitä tiettyjä eräpäiviä, että päivän X mennessä pitää olla tehtynä vai? No tämä nyt onkin semmoinen aika iso kysymys muuten, siis koko sen jaksamisen kannalta. Et ilmeisesti on vähän näin, että se periodi, nykyään puhutaan periodeista, periodin tai tämän jakson alkupuoli on, koetaankin helpommaksi. Ja sitten oikeastaan, koska opettajat ei voi heti antaa niin kuin ensimmäisen viikon aikana tai toisen viikon aikana tiettyjä tehtäviä, koska asioita ei ole vielä käyty läpikään, niin sitten osa tätä jaksamisen problematiikkaa on tietyllä tavalla se, että ne väkisinkin vähän niin kuin kasautuvat sitten sinne niin kuin jakson loppuun. Toki sitten parhaimmilla on just, että niitä on vähän tasaisemmin, ettei se tule, mutta tämä on yksi semmoinen niin kuin nuoren jaksamisen kannalta, että sitten ne on niin kuin useasta aineesta siellä loppupäässä sitä periodia. Sinne tulee se rasituspiikki. Joo, toi tuli vaan mieleen omalla kohdalla, kun oli tosiaan koulu itsellä tuossa vielä viime vuonna kesken ja oli koronajaksoa sitten tässä vähän pidemmän aikaa ja tuli kyllä paljon siis kaikista aineista tämmöisiä palautettavia tehtäviä, niin mä oon kurssin loppuun mennessä, niin kyllä niitä kasaantui sitten siinä. Joo. Ja kyllä stressitasot nousi kyllä aika korkealle. Että ymmärrän kyllä, jos täällä on kanssa lukiossa stressitasot korkealla, koska itse koin aika rankaksi tämän korona-ajan varsinkin. Joo. Mä en niin kuin, oma lukiomuistot on vielä silleen semi-hatar, tai silleen en muista, että kuinka niin kuin vaikka uuvuksissa oli niistä kursseista. Toki niin kuin koeviikot oli aina ressas ja se lukeminen ja se just kun ei ollut välttämättä semmoinen lukupää, mutta muistan, että just ei ollut ehkä niin iso stressi muista kuin jostain tietyistä palautettavista jutuista. Mm. Että niin kuin just äidinkielestä niitä oli, jotain esseitä, ne oli ehkä niin kuin kaikista ressaavimpia. Ja sitten tietty matikan tehtäviä piti tehdä. Mutta en muista, että nyt olisi just hirveästi ollut semmoisia palautettavia. Ei varmaan meidän aikaa ollut kyllä paljon tuommoisia. Ei ollut, ei ollut. Niin kuin itse, en mä tiedä teistä, mutta jotenkin koin lukion vielä silleen, että kyllä se niin kuin meni. Että ei se ollut, niin kuin, en ihan loppuun palannut lukiossa ainakaan vielä. Joo, no siis en minäkään, mutta mulla oli vähän ehkä sillä, että mä olisin voinut panostaa enemmän aika monessa aineessa. Tämä. Et meni sillä lailla, että kun nyt pääsi läpi. Kyllä. Et jos nyt menisi uudestaan, niin tekisin kyllä kaiken paljon paremmin, mutta eihän niin. Nyt silloin semmoinen, kuinka vanha silloin, kun lukiossa ollaan?
Eikö 17-vuotiaana? Niin no kuitenkin, niin koitin nyt semmoiselle puhun järkeä sitten. Ei kun sepä juuri, että sit kun kaikki sanoo, että hei lukekaa tää, tehkä nää nähtävän, lukekaa tää, niin kun, aina kun sit varsinkin oli se aine, mikä ei kiinnostunut ehkä kaikista eniten, sitten kuulet, että lukekaa tää. Että se ei tullut tehtäviä, että mä kuuntelin tunnilla juu, sitten seuraavana aivan, ei mitään hajua mistään puhuttu, mutta. Joo, noita lukemistehtäviä kyllä, joo, niitä tuli ja joo. Ne oli ehkä semmoinen, missä sitten sitä sitä tehtiin. Silloin vähän tehtiin. Katsottiin vähän ehkä jostain lyhennelmiä. Kyllä. Mutta ehkä kuitenkin haluaisin sanoa, että suuri osa edelleen nuorista voi ihan hyvin. Ja varmaan ihan pystyy klaaraan mukavasti lukio, että ei ole niin vääränlaista liian negatiivista kuvaa tässä, mielikuvaa, että kaikki jotenkin uupuisivat. Ei se ihan niin mene, että varmaan suurin osa ihan mukavasti pääsee eteenpäin, mutta kyllä tässä jotain ilmeisesti on tapahtunut. Tavallaan, että jos uupuneiden määrä olisi se 2% tai prosentti tai promille, mutta jos se on 20%, niin kyllä se jostain kertoo, että jonkin asteista, ei ole mitään totaalimuutosta, mutta joku uudelleenarviointi tässä varmaan vähän tarttis tehdä, niin kuin katsoa myös sitä koulujärjestelmää. Nythän sitä aika pitkälti ratkaistaan niin, että nuoren täytyy just itse pilkkoa paremmin ja näin, ja se varmasti myös auttaa, mutta ehkä pieni katse myös tähän meidän kokonaissysteemiin. Mutta ne on niin kuin hankalia, koska mä en ole nähnyt mitään tutkimusta, missä kalkyloitaisiin kokonaiskognitiivisen rasituksen määrä. Nyt oli hieno sana. Oli. Mutta mä käytän tätä kotona. Hei, rakas vaimo, mun kognitiivisen rasituksen määrä on nyt. Minä menen nyt nukkumaan. Määrä sinä nämä vaipat. Ajattelutyöskentely ei riitä tähän yhtään millään. Mä selvennän käsitteen vielä, koska sitä ei ole oikein missään. Sitten se just tulee vähän semmoinen, että kun mä katson jotain vanhoja elokuviikin, niin että tämä ajattelutyö rasittaa. Ja siinä tulee tämä just tämä, voi sanoa humoristinenkin vähän tämmöinen, että eikä makaile sohvalla, vaiva minä ajattelen tässä. Uuno Turha, etkö sä näe, että mä teen tässä maksimaalisella tasolla. Mutta niin kuin vakavasti puhuen, niin yksinkertaisesti se näin, että jos on vaikka, niin kuin sulle sanotaan vaikka Villelle, että lue se 7 ruotsin sanaa huomiseen ja lue sä Empu 50 ruotsin sanaa huomiseen, niin Iiru vedässä 100. Et niin kuin on myös niin kuin kognitiivinen rasitus tavallaan. Ja matikka ja näin esimerkiksi, että se määrä yksinkertaisesti tai laatu, että se voi olla vähän kovempi setti tietyllä tavalla. Ja varmasti niin kuin siinäkin on just ero, että kuka sitten kokee minkäkin niin kuin rasittavammaksi. Mm, se on totta. Mm. Ja mä oon kanssa niin kuin paljon miettinyt, että kun on tietynlaista älykkyyttä ja niin kuin on erilaisia tavallaan oppijoita, että onko koulu sit kuitenkin aika silleen niin kuin, tukeeko se niin kuin pelkästään tietynlaista oppijaa, tai että onko koulussa vaan niin kuin, pärjääkö siellä vaan tietynlaiset oppijat, kun on niin monenlaista älykkyyttä tavallaan. Niin sitä ollaan psykankin tunnilla varmaan käyty läpi, että minkälaisia erilaisia tavallaan, missä on hyvä tai en tiedä. Siinä onkin aika iso kysymys sitten tämä. Ville heitti hyvän pointin nyt mun mielestä kyllä ja tätähän siis on ja samoin on semmoinen kuin Howard Gardnerin multiple intelligence, tämmöinen moniälykkyys ja siinä luetellaan erilaisia just, että on tavallaan tämmöistä vähän teoreettista älyä, matemaattista älyä, tilaymmärrystä, mutta sitten on vaikka liikunnallista älykkyyttä, voi olla just sosiaalista älykkyyttä, tunneälyä, jopa luontoälykkyyttä. Mä luulen, että tuossa on pointtia, että koulussa korostuu niin kuin enemmän just tietynlaiset älykkyyden lajit klassisesti. Kyllä tämä olisi hyvä huomioida ja se on erityisesti, mä mietin just jotain yläkouluukin, että missä määrin sit nuoret voi kokea onnistumisen kokemuksia. Tavallaan, että jos se ympäristö on tietynlainen ja siellä korostetaan aina niin kuin tietynlaista osaamista, niin ainakin olisi tärkeää, että joskus tulisi, että hei, sä oot tos hyvä. Ettei aina tulisi se, että sä oot jotenkin huono, vaan joskus, että mä oon tässä hyvä. Joo, siis mä vähän niin kuin hain takaa, että jos sä koet olevasi jotenkin vaikka
että sulla ei ole niin hyvä lukupää, mutta voisit oppiakin jollain muulla tavalla, just vaikka niin kuin kuuntelemalla paremmin tai että sä ootkin tosi hyvä jossain luovissa asioissa, niin se onkin sitten mielenkiintoinen kysymys, että miten niitä pystyy hyödyntämään just nimenomaan koulumaailmassa. Ja sä voi olla, että se niin kuin työelämässä tai niin kuin pystyy niin kuin paljon paremmin sitten hyödyntämään jotain niitä semmoisia luontaisia taitojaan, mutta ei välttämättä koulussa pärjää. Hmm. Ja sitä on aika monesti niin kuin jotain elämänkertoa vaikka silleen kuunnellut, niin siellä on monet semmoiset tosi menestyneetkin ihmiset ei välttämättä ole ollut niin hyviä tavallaan koulussa, mutta sitten niillä on kuitenkin semmoinen tekemisen halu ja palo ja kaikki tämmöinen, että silleen niin kuin yhteiskunnan kannalta, että kuinka isossa roolissa se koulu sitten on, niin se on ihan mielenkiintoinen kysymys. Mä voisin tuohon silleen, mä oon ihan viime aikoina tätä miettinyt, siis tämä ei ole semmoinen, kun mä olisin miettinyt niin kuin viimeiset 10 vuotta, vaan ihan siis viimeisen niin kuin, ihan 3 viikkoa, niin oon miettinyt tätä, että myös semmoinen, niin kuin, missä määrin tähän vaikuttaa sekä just siihen jaksamiseen koulussa, mutta semmoinen niin kuin, hienosti sanottuna autonomian kokemus, mutta semmoinen jotenkin, että mä voin vaikuttaa tähän ja tämä jotenkin niin kuin mun juttu, vaikka sulle tämä valokuvausta, teillä kaikille nämä videoiden tekemiset, että te voitte vähän niin kuin toteuttaa itteen, että hei mä en ole tässä hyvä ja me voidaan kehitellä tätä yhdessä, että se ei olekaan semmoinen ulkopuolelta joku annettu, tee toi, tee sit toi. Ja sitten näillä kriteereillä, vaan se onkin joku sellainen, että hei, me tehdään nyt porukalla tätä ja me kehitetään tätä, me viedään tätä eteenpäin. Ja sitten sä koet, että mä voin jotenkin itsenäisesti vaikuttaa siihen. Että mun mielestä koulussa tarvitsisi niin kun sen lisäksi, että meillä on totta kai aika ja totta kai ymmärrettävistä syistä. Niin kun, että enkku on enkku, ruotsi on ruotsi ja matikka on matikka. Mutta sitten olisi hyvä, että ei niin kun unohdettaisi just vaikka äikän luovaa puolta, kuviksen, vaikka just mitä kaikkea siihen voitaisiin tehdä tai jotain radiotyötä tai semmoista, missä kukakin voisi niin kuin sitä omaa, tai sanotaan nyt valitettavasti nämä teatterikurssit ei ole viime vuosina toteutunut, mutta ne on niin kuin älyttömän kivoja nämä, niin kuin, nämä spontaanit esiintymiset ja sellaiset, haetaan ilmaisutaitoja. Ja, niin kuin, mä luulen, että ne voisi olla sellaisia, mitkä sitten itse asiassa toisikin voimia, energiaa, ja sitten jaksaisi ehkä paremmin sit sitä basic settiä myös, että et koko elämän motivaatio ja koulumotivaatio voisi. Mun mielestä ne on jotenkin tässä nyt mikromilli jotenkin unohtunut tässä matkan varrella. Niin ja just se, että niinku, et olisi erilaisia tapoja tehdä vaikka joku tehtävä. Niinku, silloin kun mä olin lukiossa, niin mä kyllä tiesin, että just tämä valokuvaus ja videokuvaus on oma juttu ja sen takia mä tulin vaikka just siihen verkkolehteen. Kuvasin kaikki koulun tapahtumat ja niin kuin otin kyllä kuviksen kurssejakin ja tuommoisia paljon ja näin, mutta se, että sen esseen sijasta voisikin tehdä vaikka jonkun videon tai vaikka jonkun puheen sijasta tai niin kuin, että pystyisi vaikka itse jotenkin esiintymään tai että olisikin eri tavallaan tapoja tehdä joku tehtävä. Tästä tuli mieleen juuri se, että kun palataan siihen, kun kirjoitettiin vastaukset näissä kirjoituksissa ja muissa, ja ylipäätään se, että vaikka niin kuin äidinkielen tunnilla, totta kai sä haluat näyttää, että sinä osaat sun omaa äidinkieltä ja kuinka laajasti ja kuinka sä osaat niin kuin jäsentää kaikkia muu, tuoda ne omat ajatukset paperille, ja mulle se ei ollut ikinä vahva puoli, vaan mä oon enemmän ollut aina tämmöinen supliikki. Mieluummin mä esitin, puhuin, sain sen kontaktin siihen yleisöön tai henkilöön, mille mun piti se asia esittää, niin tämä tulee paljon helpommin. Mutta sitten mulle tulee tästä nyt mieleen taas tämmöinen erilainen aate, että miten sitten sen arvioinnin kannalta tai opettajan työtaakan kannalta, tulee ihan erilaisista formaatiosta erilaisia tehtäviä palautetaan, niin miten sä arvioit niitä sillai, tasapuolisesti, ja sitten se opettajan työtaakka kotona niin saattaisi triplaantua ehkä, niin en mä tiedä, onko sekään. Totta kai niin kuin ymmärrän teidän pointin siinä, että joo. Tälleen, mutta kolikolla on kääntöpuoli. Niin. Mulla tulee semmoinen mieleen, että vois olla niin kuin kurssilla tämmöisiä niin kuin tavallaan basic standarditehtäviä, mitkä on yhteismitallisia kaikille, mutta sitten voisi olla jotakin
sanotaan nyt vaikka filosofias voisi olla juuri se, että pidetään etiikas vaikka esitelmä, mutta jotkut voi pitääkin vaikka väittelyn tai jonkun muun. Niin, se voi olla semmoinen, että suurin osa tehtävistä olisi näitä just standardityyppisiä, mutta sitten voisi olla semmoisia, just mihin annettaisiin se pieni luovuuden mahdollisuus. Ja aivan. Joo, siis se just, että pystyisi niinku, just ehkä semmoinen luova puoli välttämättä koulussa. En tiedä. Ehkä jollain tietty on niitä kursseja, missä se onnistuu, mutta ehkä niin kuin äidinkielessäkin tuommoinen esseen, no äidinkieli ei itselle ollut mikään hirveän niin kuin lemppari aine. Ehkä olisin tykännyt siitä enemmän, jos siellä oltaisiin jotenkin saatu sytytettyä sen semmoinen niin kuin palo lukemiseen ja kirjoihin ja tuommoiseen, niin sitten ehkä ne semmoiset vähän vaikeimmatkin teokset, mitä ehkä äikässä käydään läpi, niin olisi innostanut enemmän. Mutta se on kyllä sääli, jos on totta, että ei viime vuosina ole mitään ilmaisutaidon kursseja ollut, koska mä muistan meidän aikana oli kyllä ihan huikeat kurssit. Oliko meillä Odyssey ja näytelmäkin? Se on vieläkin muistellaan näitä. Että ne on, ja se kypärä on muistaakseni vielä siellä se harjastat, että kypärä. Mutta niin siis ne on ne kurssit. Et tarkennetaan nytkin siis, että ne on, mutta ne ei aina toteudu. Se on se harmi. Mm. Ja sitten on ehkä tullut tämä, että ehkä se vähän palautuu nyt tähän semmoisen, että on aika paljon nuorilla tekemistä. Nyt ihan jo Vasara verkkolehteenkin, niin että sitten mietitään, että karsitaan ja karsitaan, että jaksetaan. Että sitten nämä niin sanotut, voi sanoa just nämä luovemmat, että sitten näkyy tämmöisessä, että ne on tarjolla, mutta sitten valitettavasti kaikkina vuosina ne ei toteudu. Joo. Että mutta niin mä itse niin olen aina nähnyt ne, just tämä esiintymiskurssi, se on ollut ihan paras, ja sitten ne on tehnyt niitä näytelmiä ja nähnyt, miten nuoret on nauttinut siitä. Ja kyllä mä itse tykkäsin, se oli niin erilaista verrattuna sitten niin kuin muuhun tai muihin tunteihin, mitä oli sitten lukiossa. Et se oli kiva hetki vaan keskellä päivää vähän näytellä. Kyllä se taas jakso ihan eri lailla niin loppu. Kyllä, siis juuri tämä, koska se tuo siihen perusteoriaan. Tulee pieni paussi siihen niin kuin normaaliin. Kyllä. Ja nimenomaan, että saitte tehdä mielekästä juttua. Niin kuin meillekin näyttely on tälleen yllättäen ollut aika tämmöinen kiva tapa purkaa niitä omia ajatuksia, juttuja luoda uusia hommia ja käsitellä ajankohtaisia aiheita tietyltä vinkkelistä, ehkä kääntää se vinkkeli. Totta kai silloin kun tehtiin sketsihuumoria, niin ne oli negatiivisia aiheita, mitä käsiteltiin yleensä, mutta kun sen kääntää samalla lailla kuin stand-up-komediassa ja muutenkin komediassa, niin aina sä pyllistät jollekin, mutta aina sen pystyy löytämään sen jonkun hauskan jutun ja samalla se tuodaan käsittelyyn ja puheenaiheeksi taas, että päästään parempaan suuntaan sitäkin kautta. Että kyllä palatakseni aiheeseen, että niitä kursseja, toivottavasti ne saadaan toteutumaan, koska monelle oppilaalle se voi olla se henkireikä siellä päivän keskellä, että pääsee nollaan sen pään ja yhtäkkiä se päivä tuntuukin paljon helpommalta. Taas niiden aiheiden parissa, mitkä välttämättä ei olekaan niin motivoivia, niin se voi olla, että se kurssimenestys on taas parempi sen kautta. Kyllä. Ja nyt meillä on tietynlainen uusi haaste on myös tämmöinen, ehkä mikä ei teidän aikana vielä sillä tavalla ollut, niin on noussut, ja ehkä tuo korona oli semmoinen vähän loppukaneettisiin, tai semmoinen, mikä vauhditti sitä, niin tämmöinen niin kuin jännitetään sosiaalisia tilanteita, mikä nyt on, varmaan kaikki me on jännitetty, ja jännitetään, ja tänäänkin jännitin tänne tulla, että totta kai ihminen jännittää. Mutta nyt on tullut ihan siis semmoista, että vähän niin kuin jollekin voi tulla, että uskaltaako tulla luokkatilaan, tai se luokkatilas oleminen, tai jossain tämmöisessä, että mä niin kuin vähän niin kuin uudella tavalla, ja sitten on tietysti tullut, niin kuin meidänkin koulussa nyt on päädytty siihen, että on kielletty tämmöinen salakuvaaminen esimerkiksi, että se internetti tuo siihenkin oman lisänsä, mutta mä ajattelen, että just nämä ilmaisutaidon kurssit voisi sitäkin, ihminen pääsee vähän esiintyyn roolin kautta, ehkä rohkaistuun, että niillä on muitakin, niillä on monia funktioita, mitä ei ehkä täysin ymmärretä tämmöisen luovalla ja esimerkiksi just ilmaisutaidolla. Siis allekirjoitan täysin, koska itse on ollut aina vähän semmoinen ujohko, niin just näyttely, vaikka ilmaisutaito tai meidän sketsit on ollut tosi iso apu itselle sillain, niin joo, ehdottomasti. Se on niin kuin iso plussa kyllä. Ja se just, että kun mekin ollaan pistetty itsemme vähän niin kuin naurun alaseksi täällä internetissä muutamille katsojille monella eri tavalla, niin
kyllä se niin kuin on, luo itselle semmoista niin kuin itseluottamusta, mutta toki niin kuin internetissä pitää olla aika kova niin kuin nahka sitten myöskin kestää. Mm-hmm. Siellä, se on vähän niin kuin sä olisit niin kuin luokkahuoneessa, jossa kaikki höpöttää susta, mutta sä et pysty sanoa niille mitään. Yep. Se on vähän niin kuin, että sä kuuntelet jonkun toisen keskustelua sinusta, tai silleen, että kyllä. Mä tässä kuuntelisin, että te puhutte musta, että onpas tällä tyypillä nyt joku outo juttu, tai että se teki näin. Ja mä haluan kuulla sun mielipiteen tästä. Me puhuttiin meidän aikaisemmissa videoissa tämmöisestä, kun ihminen lukee esimerkiksi me, kun luemme kommentteja meistä käsitteleviä asioita, ja se tulee anonyymiltä ihmiseltä tekstimuodossa, ja sä luet sen koko homman, ja se voi olla todella loukkaava esimerkiksi semmoinen, että sillä ei ole hallittu mitään muuta kuin vaan päästä toisen pään sisään. Niin ihminen ei ole tottunut näin pienenä aikana vielä niin kuin ottaa tuommoista palautetta, koska ennenhän siinä on ollut se, että sen henkilön on oltava tässä läsnä. Ja siinä on aina kuitenkin semmoinen, että jos se sanoo, että ei ihminen lauo hirveyksiä toiselle sen naaman edessä, koska se fyysinen konfliktimahdollisuus on koko ajan läsnä siinä, varsinkin jätkien keskuudessa. Naisilla se on ehkä vähän enemmän viestiä, enemmän sitä, halutaan tuhota toisen maine puhumalla taas ja juoruilemalla ehkä selän takana. Mutta miehillä on semmoinen, että en mä voi tulla sulle sanoa, että hei, haista sinä. Sieltä tulee palaute aika nopeasti. Mutta sitten kun sä ootkin siellä vaikka YouTubessa tai missä ikinä, ja muutama henkilö rupeaa puhumaan susta pahaa, niin sä alitajuntaisesti luulet, että tämä viesti on vähän niin kuin henkilöltä, jonka mielipide merkkaa sulle tosi paljon. Esimerkiksi sun perheenjäsen tai hyvä kaveri tai joku muu, että sä otat sen liian vakavasti ja se jää muhiin sinne päähän. Ja jos se sattuu vielä toistuun ja nuorelle ihmiselle, joka ei ole vielä kehittynyt niin paljon, että se pystyisi luomaan jonkunlaisen järkevän suodattimen siihen, että mikä oikeasti merkkaa ja mikä tämän kommentoijan periaatteessa taustaan, että mitä hän haluaa tällä viestiä, niin ne on tosi vaikeita paikkoja ihmisellä. Ja kyllä mä itse allekirjoitan sen, että muutama kommentti on jäänyt tosi pahasti omaan päähän, vaikka on ihan aikui siellä, niin se on ihan sikaiso merkitys siihen, että miten sen pystyy ymmärtämään, ettei ota sitä henkilökohtaisesti, koska se tuntuu sillä hetkellä niin semmoiselta, miten mä sanoisin, hyvä termi, henkilökohtaiselta juuri sillä, että se henkilö olisi jotenkin semmoinen, että sen mielipide on sulle tärkeä. Tai että sun pitäisi ottaa se, koska totta kai, sit sä mietit, että sulla on 500 ihmistä sanoa, että teit hyvin, teit hienosti, hieno homma, että eteenpäin, joo, sä oot sille, että hei, nais. Nice. Sitten siellä on se yksi, joka sanoo, että mä en ole tämmöistä kuraa nähnyt elämässä ikinä, niin sitten sä mietit sitä yhtä sillä lailla. Mun ei kannata jatkaa enää ja pitäisikö mun lopettaa tämä kaikki ja hirveä semmoinen ihan niin kuin oma isä tai joku kaveri on sanonut, että lopeta poikani. Niin, mitä niin kuin ajatuksia sulla on herännyt tästä niin kuin somen maailmasta ja ylipäätään sosiaalisesta mediasta ja kaikesta tästä? Emppu, mun mielestä nyt itse sitä valotti kyllä valtavan hyvin tässä sitä problematiikkaa ja selititkin sitä, että siinä on vaikea paljon lisää. Tulee mieleen nyt julkiksien sanoja just samantyyppisiä, mitä Emppu toi mieleen, että vaikka ikään kuin järjen tasolla just niin kuin, että se on nyt joku, joka heittää sieltä lokaa niin kuin puskan takaa, niin ettei sitä kannata ajatella, mutta silti se niin kuin tunnetasolla kuitenkin. Se jää muhiin. Se jää muhiin tunnetasolla, mutta tähän en kyllä osaa sanoa semmoista, että noin ja näin. Et kyllä se on tämä uuden ajan ongelma ja mun mielestä siinä on se jotenkin kurja kanssa, että se kiusaaminen on niin kuin jää tallenteet tavallaan ja se jää elämään ja olemaan ja sillä tavalla tämäkin jää elämään, että jos meillä olisi vaan se keskusteluhetki, joka on reaaliaikainen, ja sitten se on se tietty, ja me muistetaan, ja näin, ja sitten se on ohi, mutta sitten se on vielä tämä, että ne on niin kuin jossain, ja muut näkee sen, ja sitten se joukko, joka sen näkee, niin sehän saattaa olla tuhansia tai kymmeniä tuhansia, että se on aivan erilainen volyymi sillä niin kuin sillä tavallaan, voisiko sanoa häpeärangaistukselta tai semmoiselle, minkä voi tuottaa negaation muille. Ehkä tässä me tarvittaisiin semmoista niin kuin
uudenlaista syvää fiksuutta, ehkä nyt just sitä filosofian etiikkaa, että me ymmärrettäisiin empaattisesti, että ennen kuin me lauotaan, mä veisin sen tämän laukojan kohdalle myös, että hän voisi niin kuin semmoinen second toad, sanoin vielä kerran miettiä, koska se on niin kuin eri, että sä sanot suoraan toiselle tai kolmeseen kuulee, kun sitten sen niin kuin tämä nykyajan media mahdollistaa just, että se on niin valtavan laaja joukko, joka sitten kuulee sen. Ja sitten jos pystytään vielä muodostamaan tämmöinen mielikuva tietyllä tavalla, että keksitään vielä joku lisänimi ihmiselle tai joku tällainen, niin siinä lanseerataan semmoista jaettua, hienosti sanottuna sosiaalisesti representaatio. Et siinä ehkä täytyisi mennä just siihen, joka pilkkaa. Että niin sitä meidän täytyisi jotenkin just vaikka koulussakin käydä läpi. Kyllä. Ja samaten ehkä ihan, että sehän on uusi koulukiusaamisen muoto, että levitetään niin negatiivisesti jostain toisesta. Mutta se on aina ihan äärimmäisen vaikea. Ja varsinkin ihmisestä, joka ehkä muutenkin aristelee sosiaalisia tilanteita, ehkä kouluympäristöä, että siellä on paljon oppilaita, paljon erilaisia, jos kokee itseänsä jotenkin tosi vahvasti erilaiseksi ihmiseksi. Ehkä ei välttämättä löydä niinku semmoisia samanlaisia ihmisiä niin paljon. Ja sitten siihen pistetään vielä päälle, että hei, susta on saatu joku hauska kuva muiden mielestä. Ja se jaetaan yhtäkkiä, koko koulu tietää näkeen sen. Niin millä fiiliksellä sä tuut seuraavana päivänä kouluun? Että se on iso probleemi siinä kohtaa. Että nuorilla ihmisillä muutenkin, jos mä ajattelen omia lapsia, haluanko mä, että ne menee sosiaaliseen mediaan? En. Ainakaan itse nuorempana ihmisenä arvostelun kohteeksi, koska ei varmastikaan tule mitään positiivista sieltä. Totta kai sen kaverit voi sanoa, että jee, kiva kuva näin, mutta sieltä ei montaa negatiivista asiaa tarvitse, kun ihminen rupeaa sitä miettimään ihan liikaa. Meillä kävi sinänsä tuuri, kun mekin ollaan niin kuin 2006 vuodesta on ollut jo YouTubessa jotain settiä, niin jotenkin silloin ei ollut vielä ihan niin ei semmoinen, ollut, vaikka ne oli niinku tosi silleen niinku kämäsiä ne meidänkin jutut, niin ehkä nykypäivän se on niinku vielä jotenkin hankalempaa, että sieltä saattaa tulla aika paljonkin sitä semmoista trollaamista. Ei, nimenomaan tätä trollaamista. Joo, ja siis se trollaaminen on ihan silleen jännä ilmiö, että niinku, mitkä ne syyt siinä on. Niinku, siellä niinku just koitetaan saada se reaktio siitä toisesta. Kyllä. Et, monesti sitten, jos mullekin tulee jotain tuommoista kommenttia, niin mä vähän niin kuin heitän takaisin silleen niin kuin vitsiä, koska niillä ihmisillä monesti on sitten joku, niin kuin, voi olla itsellä vaan huono päivä ja tälle, niin se pitää jotenkin ymmärtää sen kautta. Ja sitten myös somessa ja tekstissä, kun sä luet tekstiä jostain Twitteristä, niin sieltä sä et näe, että onko se sarkasmia. Ja tosi harva sitä internetissä muuten oikeasti ymmärtää. Ja niin kuin ihan välttämättä silleen, vaikka mä tässä nyt sarkastisesti jotenkin heittäisin jotain, niin ei kaikki välttämättä ymmärrä sitä silloinkaan. Mutta etenkin niin kuin silleen tekstipäivityksistä ja twiiteistä sun muista, niin niistä varsinkin se semmoinen sarkasmi ei välttämättä aina välity. Niin se on kans semmoinen niin kuin yksi asia, mikä puuttuu siitä silleen, koska kyllä mä nyt heti tästä niin kuin empusta vaikka näen, että okei, että sä et nyt ehkä tarkoittanut tuota niin kuin sillä tavalla. Assault. Ja kun välillä joku heittää just semmoista sarkastista kommenttia, niin sitten siitä pitääkin vähän miettiä, että hetkinen, että onko tämä niin kuin vitsi vai onko tämä niin kuin oikeasti tätä mieltä vai niin kuin, ja että mihin sitä nyt viittasi. No välillä kuuntelee niin kuin omaa työilmapiiriä ja semmoista niin kuin sitä niin inside-porukkaa, että sitten kun kaikki on kuulevat korvat on pois, siellä on vaan tämä oma yhteisö tai vaikka me, niin mehän voidaan puhua oikeastaan ihan mistä vaan. Koska kaikki tietää, että mitä periaatteessa toinen oikeasti on mieltä ja tarkoittaa, että sillä pystyy hyvin hakemaan ehkä videoihinkin hauskoja puolia jostain. Ja nimenomaan silleen, että mikä ensimmäisenä joku korvaan saattaisi kuulostaa tyhjikamala. Mitä noi, että oikeasti täyttelee, mutta sitten kun ollaan samassa tilassa, niin kuin nytkin me kuvataan, tämä on niin erilainen tilanne, kun me oikeasti ollaan tässä samassa tilassa. Saati sitten, mitä me normaalisti kuvataan meidän pätkät kameroiden välityksellä aivan eri puolilla Suomeen. Niin joo, ja siinä on semmoinen pieni viivekin vielä, niin kyllä, ei välttämättä pysty sitä vitsiä heittämään niin samalla tavalla. Tämä on ylipäätään tilaisuutena mukava muutenkin olla oikeasti
fyysisesti läsnä. Tämä on muutenkin hyvä silleen, kun niin kuin meillä on tämä podcasti, niin tulee sitten oikeasti juteltua, joo. Koska musta tuntuu, että sekin on niin kuin nykypäivänä vähentynyt, että oikeasti keskustellaan asioista. Mm-hmm. Tämä on meille hyvä tämmöinen tekosyy, että keskustellaan asioista. On, hienoa, on. Hienoa. Oja, se on hienoa sanoa, kun tietää, että joka ilta, kun mennään kuvaan, tekee jotain, niin sä voit oikeasti turista ja puhua niistä asioista, mitä sä haluat puhua sun lähimpien ystävien kanssa. Mikä sen parempi on? Ettei me pistetä viestiä WhatsAppissa tai lähetellä vaan pelkkiä memejä siellä. Mä en tuntuu, että tekstailla. Ei, mieluummin just puhumalla ja mieluummin läsnä oikeasti nähdä henkilöitä. Että. Niin ja tämä on siinä mielessä myös kiva. Tästä on jo monta kertaa kyllä mainittu jaksoissa, mutta että on tuonut vähän takaisin meitsille ehkä enemmän yhteen, koska tuossa oli muutamia vuosia, että me ei oltu ollenkaan silloin oikeastaan tekemisissä. Juh. Kun tosiaan kaikki asuu eri puolella Suomea, Viljasia, PK-seudulla, Emppu täällä ja mä Turussa, niin aina tiedät, että kerran viikossa ainakin niin päästään turiseen, niin äijät, löytyy nyt tiensä takaisin tänne. Kyllä, kyllä. Mitäs mielenkiintoista me voitaisiin Kassun kanssa niin kuin jotain psykologisia aiheita miettiä? Joo, nyt olisi tässä 1000 taalan paikka. Niin olisi. Pistää niin olisi. Piinapenkki. Mitäs me ollaan niin kuin pohdittu niin erilaisia? Hei, otetaanko kahvitauko väliin? Voidaan ottaa kyllä kahvitauko, kyllä, sekin kyllä käy. Mä en tiedä. Tuosta vielä, siis kyllä tuo dialogi, sen sanotaan just, että filosofiassahan ajatellaan, että tämä dialogi on niin kuin ihan se tapa filosofoida ylipäätään, että se on sen keino, se on sen menetelmä, että niin kuin keskustellaan. Ja sitten mä ajattelin, että tämä on semmoinen myös niin kuin hieno, että tässäkin pöydässä nyt tänään on tullut niin kuin erilaisia ajatuksia. Olennaista ei ole ehkä just se, että kuka löytää oikean vastauksen tai jotenkin, että näin, vaan jotenkin, että voi kuulla muiden ihmisten tapaa ajatella. Ja näkökulmia. Nimenomaan näkökulmia. Ja sitten niinku miettii, että voisiko mä kanssa niinku funtsiin noin ja ajatella noin. Ja niinku nyt mä rupesin justkin jo kelaa, että tavallaan sitä teidänkin tavallaan vähän niinku painettakin. Et kun te on paljon yleisöä ja sitä, että se on ihan omanlaisensa tilanne. Et mä en ole ehkä oikein osannut just ehkä sukupolveninkin takia, kun Ville kysyi sen kysymyksen, niin sun kyky nähdä se maailma on jo ihan erilainen kuin mun. Ja muakin vähän pelottaa tänään, että mitä jengi pistää viestiin, että mä en ole ollut näin julkisesti niin kuin missään. Nämä on niin kuin todella jänniä kysymyksiä, mutta siis tämmöinen, kyllä tämä on ihan eri, nyt jos mä olisin vaikka tullut sähköisesti mukaan. Joo, että tämä, että me todella nähdään ja te tulitte, just haistoitte vanhan koulun, tai ei ole niin vanhan koulun, mutta entisen koulun aju. Ja se, että se on ihan niin kuin tilallinen, että me näemme toisemme. Onhan ne mahtavia juttuja. On, ja miten niin suuri vaikutus tämmöisellä niin kuin vaan rakennuksella, ja kun se laukaisee ne kaikki muistot ja muut, ja sitten tuossa ennen lähetystäkin, niin muisteltiin kaikkia vanhoja juttuja ja muita, niin se tekee niin paljon. Ihan sekin, että me nähdään vaikka mennään Ville luokseen ja kuvataan siellä joku spesiaali, tai me mennään mökille säkylään tai muualle, mitä ikinä, niin heti pelkästään, vaikka periaatteessa me tehdään ihan samaa juttua, mutta se on silti eri. Täysin eri siinä. Että kyllä iso merkitys ja ylipäätään se, että pääsee tapaan suakin. Ja varsinkin niin Iiro ja Villen kautta, että kun teillä on sitten taas vielä enemmän aikaa. No mutta kiitos, että katsoit tämän podcastin ja jatketaan täällä kohta muiden diippien kysymyksien äärellä Kasperin kanssa. Ja, laittakaa ihmeessä kommenttia tulemaan sinne. Kasper pääsee niitä lukemaan, jos sulla on jotain kysyttävää nyt. Tämä on niin outo tilanne, koska siis tuollahan on ihmisiä, jotka tätä katsoo. Niin jos on sulle jotain kysymystä, niin heitä ihmeessä. Heitä joku diippi kysymys meidän katsojille. Tämä tulikin äkkiä. On the spot. Kyllä. Mutta mä enemmän just ehkä haastaisin niin kuin itse, tässä on ollut tästä itse ajattelua, että ajatellaan myös itse, että mietitään itse asiaa, siis että alkaa itse miettiä sitä. Niin mun mielestä nyt tämmöinen, että katsojalle semmoinen, että mun mielestä tässä on tullut monia näkökulmia, rikkaita näkökulmia, että tavallaan mä oon itse yrittänyt viime aikoina sellaista, itse asiassa Esa Saarisen just blogien, kun hän on luentoja pitänyt, niiden innoittamana, että voisinko mä ajatella toisin.
Siis sillä tavalla, että voisin mä kelata tätä niin kuin toisella tavalla. Mä vähän niin kuin sitä ajatteluavaruutta niin kuin avaisin. Ja mä toivon, että esimerkiksi nyt nämä keskustelut tässä voisi, että ei heti niin kuin se nopea joko vihreä tai punainen tai musta tai valkoinen tai samaa mieltä, eri mieltä, vaan sellainen, että okei, sen voisi ajatella näin, voisin mä kelata sitä noin, voisiko toi olla mahdollista. Tämmöinen niin kuin ajattelu, oman ajatteluavaruuden niin kuin ihan kevyt avaaminen, semmoisen mä niin kuin enemmänkin ennen kuin kysyn, niin haastaisin tämmöiseen. Että kyllä, kyllä. Ja itse asiassa, erittäin hyvä kommentti. Tämä on nyt harmi, kun tässä haetaan loppukatetta, nyt mun pää rupeaa vaan tuottaa lisää. Niin esimerkiksi mä tykkään seurata paljon väittelyitä. Ja yleensä väittelythän menee nykypäivänä sillä tavalla, että jos siellä on kaksi aivan eriävää mielipidettä, niin nehän rupeaa vaan käytännössä mollaan toisiaan. Siinä ei enää mitään järkeä hetken päästä. Ja siinä ei, maailma ei parane sen jälkeen, kun nämä kohtaa, vaan nimenomaan, että kuunneltaisiin toista. Ja kuunneltaisiin sitä toista niin hyvin, että kun sä voi toistaa sen toisen näkökannan itse uudestaan niin, että hän on tyytyväinen siihen, että sä olet kuunnellut tarpeeksi hyvin, sä ymmärsit mun pointin. Vaikka se olisi eriävä kuin sun oma, niin sitten sä voisit tuoda sen oman, ja toivottavasti hänkin pystyy tekemään samaa, päästään aivan varmasti lähemmäksi sitä totuutta, mikä se sitten onkaan, tai ehkä suuntaan, mitä tarvitaan siinä asioissa. Kultaista keskitietä. Niin, nimenomaan sitä, että sitä on, se on niin harvinainen, ja sehän nimenomaan, kun halutaan poistaa ihminen tai vähentää konkreettisesti Twitterissä tai muissa medioissa, koska siellä se just trollaamisen ja kaiken muun tämmöisen, ja siinä tulee sama efekti, kun ihminen on autossa, ja kun toinen tuleekin yhtäkkiä sun eteen, niin sit sä oot, se tulistuminen tulee heti, ja sä sanot asioita, mistä et ikinä sanoisin niin kovaa toiselle naamatusta. Niin tuntuu, että se sama efekti on siellä netissä, että sanoit noin, täältä tulee, ja sit sä purat sen kaiken pahan olon, vaan ottaisikin pari askelta taaksepäin miettiä, että okei, tämä nyt ehkä kommunikoi vähän aggressiivisesti ja koitti saada niinku just sitä pahaa mieltä, sen trollaamista, mutta ehkä sillä onkin joku pointti. Että ajattelenko mä jotenkin oudosti ja ehkä löytää sieltä sen kaiken loukkaamisen takana on ehkä joku juttu. Niin. Mutta se ei olekaan helppo. Että ehkä sitä ja ehkä niin kuin omilla muksuillakin huomaan sen, että miten mä haluan tuolla heille tämmöistä omaa ajattelua. Ja sitä omaa ongelmanratkaisua on just se, että mä en anna niille tablettia, mä en anna niille aina leluja tai muuta. Että jos tai jotain, että hei, katsellaan lasten ohjelmaa, tehdään tätä. Vaan jos se tulee, että hei, mulla on tylsää. Mä otan, niin, mitä sille voisi tehdä? Ihanan tylsää. Ja sitten joutuu ihan oikeasti miettiin, käyttää sitä omaa ongelmanratkaisua, sitä päätä ja näin. Ja sitä, että hetkinen, mä haluan tehdä tää, koska mä en tykkää tästä tylsästä. Tylsä on tyhmää. Tämä on konkreettisesti tylsää. Mun on pakko tehdä jotain. Ja sit sä rupeat miettimään, hetkinen, mähän itse asiassa, hei, mä rupeen tekemään tota. Ja ne rupee ihan konkreettisesti tekemään jotain. Eikä vaan sillä, että TikTokia, 2-3 tuntia, ja dopamiinia mielellään tänne päin aika nopeasti. Sä voisi temppu tulla sitten välillä muunkin luottaa tota samaa tekemään. Millä ylös sohvalta sieltä? No, mulla on itsellä ihan sama, että kun laittaisi vaan sen puhelimen kiinni heti, kun tulee illalla se pieni mahdollisuus tehdä jotain, niin puhelin pois, antaa sen tylsyyden tulla hetken aikaa, tai vaikka ihan vaan rauhoittuminen, ja sitten oikein, että hei, mä lähdin käveleen pihalle, tai mä rupean tekemään jotain. Hei, mulla oli se juttu muuten tuolla vielä, mikä piti rakentaa valmiiksi. Mä voisin sen tehdä ehkä nyt. Niin asiat saisikin tämmöisen positiivisemman kehän siinä pyöriin. Tämmöisillä. Niitä mä haluan. Ottakaa aikaa itsellenne. Älkää passivoituko, vaan tehkää jotain. Oikeasti. Hyvin sanottu. Okay. Tähän on hyvä lopettaa tämä casti. Nyt sitä tykkäistä. Ehdottomasti. No. Ja Kasperille varsin. Se on morjesta. Morjesta. Moikka.